Terve. Nyt lähetetään Soneralle terveisiä. Tässä on Telesonera lasku. Perkele. Joo, ne lähettelee tämmösiä. Tiedän näkyykö se hinta nyt siinä satana. Siinä on, että perkele. Telesonera ja jotain perkele ja tossa on se hinta. Tai vittu, missä se nyt onkaan? Tossa. 1752 €. Nyt laitetaan terveiset Soneralle. Tästä kato. Oho, lämmin perkele. Vähän lämmittää tuon. No. Joo, tosissaan Soneralle sitä vaan terveisiä, että terveisiä perseestä saatana ja turha lähetellä tommosia laskuja enää. Terve!